No niin, ja täällä on äänessä Burmanin Tuomo, ja tällä kertaa kerron teille tämmöisen pienen tarinan siitä, että mitä on sokeana käyttää tämmöistä Paulikin kupsolo kahvinkeitintä. Nythän on niin, että se kuitenkin toimii näkövammaiskäytössäkin aika hyvin. Minä en tiedä, onko minun tapani käyttää tätä keitintä suinkaan niin kuin oikea ja ainut mahdollinen, mutta näin olen ainakin huomannut, että se toimii. Minä aloitan tämän keittimen toimintaan saattamisen sillä, että laitan ensimmäisenä kupiin tämmöiselle alustalle valmiiksi, ettei sitten käy mitään vahinkoa ja tule keitettyä kahvia maahan. Ja sitten tarkistan täältä, minne pannaan nämä kapselit, että tämä on tyhjä ja myös tämä vipu on alhaalla. Sen jälkeen yleensä otan säiliön kannen pois ja tarkistan, että tyhjä on vesisäiliö, eli tarvitaan vettä jonkin verran tähän mukaan, koska kahvissahan on tietenkin nestettä, ja otetaan sitä täältä hanasta, semmoinen sopivanlainen annos. Ei ole niin tarkkaa, kunhan sitä on riittävästi. Se on tärkeintä vedessä. Minunhan on hankala tietysti mitata sitä, että kuinka paljon vettä tulisi kerralla, niin minä ajattelen, että ei se haittaa, jos sitä on vähän reilummin. Sitten asetetaan säiliö paikalleen ja säiliön kansi kohdalleen. Ja nyt painetaan sitten tällaista nappulaa, joka on minun mielestäni maitonappula, ja odotetaan. Tässä vaiheessa on aika jännä näkövammaisen kannalta, koska ei voi tietää, milloin tuo keitin on lämmennyt tarpeeksi ja saadaan sitten se kahvivesi sieltä valumaan. Siihen kyllä syttyy valo, mutta minä en tietenkään sokeana sitä näe. Mutta ei mitään. Tätä nappulaa voi painaa uudestaan. Sitten kun se lähtee hurahtamaan, niin silloin se on toimintakykyinen ja sieltä tulee vähän vettä kuppiin. Koitetaanpa nyt. Näin sieltä tulee semmoinen pieni huuhtelu, mitä nyt liekkää sitten edellisen kerran juomaa valmistettu, niin huuhdotaan ennen aloitusta. Tässä keittimessä on sillä tavalla mielenkiintoinen toiminto, että käynnistyksessä ei käynnisty muusta kuin tästä maitonapista. Sitten tyhjennän kupista vedet pois, että mahtuu sitten kahvi siihen. Seuraavaksi kuppi takaisin laitetaan keittimeen. Noin, ja sitten avataan tämä kapseliosasto ja katsotaan, että kapselista pitää aina muistaa ottaa pois myös semmoinen suoja, mikähän teippi se nyt onkaan. Ne ovat muuten joskus hämmästyttävän tiukassa, ei tahdo aina löytää sitä kohtaa, mistä se aukeaa. Ainakin tämä juhlamokka tuntuu olevan joskus vähän haasteellista. No jossakin se nyt kuitenkin se reuna täytyy olla. Olisikohan tossa? Kynnet kyllä toimivat hyvin, mutta eipä se suostu. No yritetään. Noin, nyt löytyy. Nyt se aukeaa. Noin, saadaan tämä pois. Ja kapseli pujotetaan keittimeen niin päin, että semmoinen huulos tulee tämmöisiin koloihin ja sitten laitetaan tänne sisään ja sitten varovasti painetaan tämä vipu alas. No nyt se ei suostu menemään. Kaikki ovat tänään minua vastaan. No, sehän on vaikea tänään menemään. Noin. Ei suostu. Miten se on mahdollista? Noin, nythän se meni. Ja sitten painetaan
nappulaa tämmöisen ison kupin kohdalta, koska haluan kahvia tietenkin ison kupin. Ja tämä hyrisee ja nyt sieltä vissiin sitä kahvia tulee. Ainakin kuppi tuntuu lämpeävän hiukan ja tuoksua tulee, joten kyllä sieltä ainetta kuitenkin ulos tulee ja saadaan pian semmonen kahvihetki täällä. Tämä on sillä tavalla turvallinen, että kuppi ei mene koskaan yli, vaan tämä laite osaa itse päättää, milloin se on käynyt loppuun asti ja siinä mielessä ollaan ihan turvallinen. Ja minusta tämä on ihan tämä Pauligin kupsolokeitin on ihan hyvä, koska tällä voi ihan hyvin näkövammainen toimia kahvinkeittäjänä. Sitten minulla on aina tapana tässä vaiheessa pudottaa tämä käytetty kapseli tämmöiseen kapselisäiliöön, joka tehdään nostamalla tätä kahvaa ylös ja vähän sieltä se putos noin ja sen voi painaa sitten kiinni. Näin olitte seurassani kahvinkeitto-operaatiossa ja minä olen todellakin Tuomo Burman ja palaamme sitten ääneen taas jonkun seuraavan hauskan videon merkeissä.